Terve taas täällä Imperiumista. Me ollaan edelleen täällä Club Perkeleessä kisaamassa kuvantunnistuspelissä. Ja nyt mulla tässä vasemmalla puolella Amoralia. Ketäs mistä? Ben, Amoral. Terve, Bessi. Amoral. Vähän redundanttia kun sanoin, että Amoralista, mutta oma vika, ei voi mitään. Ja tässä oikealla puolella on, esitelläkääs nyt itseään. Jani, Cool Pasterol. Petri, sama orkesta. Ghostbusters, joo. Albert. Ja jos muistan oikein, niin tänne kitaristin myös sinne päätyyn tullut. Joo, joo. Hieno. Kerrotaan lyhkäisesti, eli Amoral piirtää 3 Hall Patrolin biisi, Hall Patrol piirtää 3 Amoralin biisi, ja sit tallipeliä, psyykkausta, tuhoamista, kaikkea tällaista. Nöyryyttämistä. Strategiaa. Te jäätte tähän. Pojat lähtee vähäksi aikaa sinne kunnomaan juonia. Okei. Okay. Strategia kunnon. Ei onne matka, te tarvitte sitä. Vähän makuutuu. Tämä on karu. Menkää vielä kuumin jaloa päästä. No niin, Cold Patrolin trio. Te olette hyvin valmistautuneen näköisiä ja vihollinen on psyykattu tässä. Miten Amoral, onko kuinka rakas bändi teille? Ei mitään saumaa. On rakas bändi. No me rakastajia. Näillä epäillä mennään eteenpäin kohti vääjäämätöntä. No, minuutti aikaa piirtää. Mä otan täältä teille kappaletten nimiä ja se on sitten siitä. Ei muuta kuin tussu käteen. Taidelukiot on käyty. Kyllä. Tässä on kyllä semmoinen vauhti, että se ei edes minuutti tule täytä, kun toi on valmis. Ei pidä sitten sekin piirtää sinne. No niin, ja sitten kun vaihtuu piirtäjä. Voi pojat. Ja se... Voi perse. Neuvoja voi antaa kyllä. Mennään, mennään. Oli. Mä luulen sen, kun mulla on vahva fiilis. Väkevä fiilis. Katsotaan, kuka tekee graffa tässä. Hyvä, että voittaja rupee hahmot. Sulla rupee olemaan. Oikeesti! You're going down! Se on mun mielipide tosta biisistä. Onks nyt se? Noni. Ja sitten... Noi. Nyt on hyvä biisi meni. Nyt on tiukka. Äkki minuutin aikaa. Hirveä mulkku vaan, jos pahalla. Ai niin. Mä en tajuttu mitään. Ai jumala. Se on niin ovelasti maskierattu, että mä nyt hyväksyn tämän, koska numeroa tää kirjaimia ei saa käyttää. No taide. Joo, siis mä huomasin, että meni vähän aikaa hiffatessa, että what the hell. Ja aika on itse asiassa siinä. Aika kohta. No niin, se on siinä sitten. Tuliks näistä siis tämän näköisiä? Tuli. Ja pysäyttävä. Todella pysäyttävä. Ai että, veikkaa, että Ben ei tykkää hyvänä. Joo. No mut hei, kiitoksia. Menkää sitten suoristamaan viivaa tuonne baaritiskiin. Se on mun mielestä on ihan selkeä juttu. No, Ben ja... Peksi. Mun ohin nimen, mä otan tän uusiksi. Ei, kun täällä mennään, niin jatkuu. No niin, basisti, jonka nimeä en koskaan oppinut muistamaan. Basisti, jonka nimeä ei mainita. Niin, se jonka nimeä ei mainita, Peksi. Pekka meillä siinä sanoo siellä. Sori. No mut Ben ja Peksi, onks teille niitä tuttu niitä tämä Cold Patrolle? Kyllä jätkät on tuttu, biisin nimet ei vielä niinkään. Ja tästähän me nyt sitten päästään eteenpäin. Tämähän on siis täysin epäsopusuhdassa tää peli, kun jätkillä on eka levy tulos, meillä on 4/5 tulos, meillä on niin paljon enemmän biisiä, että pitää päästä seuloon. Helppo, se on 9 biisiä käydä päässä, että se on joku niistä. Et mun mielestä me pitäisi saada jotain etumatkapisteitä tässä, kyllä nyt reilu. Niin. Katsotaan mitä laitetaan tässä sitten. Et sä laittaa Steve Harrista käy tähän arva 20 levystä, 200 biisistä, mikä tää? Mut kun näitten biisien nimet on A Cat, A Dog, A House, Ted Rumber, niin. Mistä ymmärtää. No mut hei, kokeillaan nyt niitä epäreilusta asetelmasta huolimatta, niitä. Ottakaa tussi käteen. Ja ei muuta kuin taistelu, tää on tuhoamista. Joo, tää on tuhoamista.
kaupunki vaan siinä. Semmonen skylight-meenikin niin helppo tunnistaa. Eikö se pitäisi just tehdä toisinpäin, että joku mökki tai joku rullalaudan päällä? Pitäis, mutta ei viitti olla ihan mulkku. Mä ajattelin, että piirretään paskaa mitään rullalaudan päällä. Niin. Ja mä tota teet tästä tämmösen ja tuolla sitten lisää. Tuolla. Joo. No niin, se on kaupunki. Sitten tarvitaan se parasite, niin piirrä se yksi joku ötökkä kävelee tuohon eteen, ihan vaan joku koppakuoria. En mä osaa piirtää koppakuoria. No siis joku tolle, no joo. Se on parasite, sitten seuraava. Menti. Joo joo, se on siinä. Noni. Sä ihan cat and dog osasta. Cat and dog osasta. Tässä on selkeästi Frankenstein hakuisesti jätetä. Joo, mutta mä saan nyt zombina, että niinku sitä... Sä saa piirtää semmoista. Kädessä. Se on vauvan selkeästi siinä. 10 sekkaa aikaa. Tässä on kaksi taloa. Ja tää sun jälkimmäisessä. No mut siinä tulikin minuutti jo täyteen itse asiassa. Ja viime. Pieni kummitus. Sellainen perus lakana kummitus. Sille ystävä. Batman kummitus. Ja sit kädestä se pitää toista tuolla samanlaista urpoa. Ja ne on niinku ystäviä. Tai kumppaneita. Joo, tää on helvetin helppo juttu. Tästä pitäis antaa teille palkintoa, että te teette niin selkeitä piirustuksia niin. Tästä. Me annetaan liian helppoa kyllä täällä. Eikö tuolla piirretään lintua? Sydän siihen. Niin on sydän. Eikö lintu? Lintu. Kyllä se ei se liity mihinkään. Niin, se on vaan hävää. Joo, joo, tämä ero on kaksi. Jätä tuolla. Distraction. Sentään jotain kierrepalloa, vähän tällaista tallistrategiaa ja pysähdyksen taktiikkaa. Joo, joo. Jees. No tämähän meni teiltä sitten tosi hyvin pojat. Siis tämähän oli... Tuossa on mitään ongelma. No toivottavasti olisi vähän ongelmaa Call Patrolin kavereille, no, ettei mene liian helposti. Ensimmäisestä piirrosta. Tai se kun niillä on levy varmaan 8 biisiin, niin ei tarvitse 3 sekuntia pidempään. Siis onko tämä se vai tämä? No, on niille demoi. Oletko ottanut demobiisejä tähän? Et kuitenkaan ole. En mä ottanut mitään, se on Tuomas otti ne. Mie kieltäydyn vastuudesta, tuottaja tekee hommat, mä vaan helpotan. Okay. Mä haluan vaan alleviivaa, että on epäreilu. Ja meitä sorretaan meidän pitkästä back-katalogista. Ja että mä lähden nyt mittaan tähän. Nyt se mitki pois, nyt me lähdet. Pekka, nyt mitki pois. Noniin. Kilpailu käy kovaksi. Täällä on tussit ja tummeet ollut kuumana täällä meidän kiinnostuspäivän äärellä kilpailu viettiin. Ja vittu tähän se testosteronilta koko lähtee. Forsaisu. Kyllä, ei jakse enää tota meitä tässä vaiheessa. No, kysytään nyt ensin, että mitkä se on. Onks tää epäreilu, onks tää kauhean? Lähes kommentoi. Mulla on vahva fiilis tästä. No, tää on tämmöstä. Tää on kai nyt on vahva fiilis, kun yksi EP ulkona, se on 3 biisiä. Aina se julkaisu on väärä vähentävää. Ei ole yhtään biisiä. Yksi oli Dio Tomani Salla. Ai harppi, onko on luovittu. No niin. Kilpailun tuoksinassa tällaisia teoksia sai Amoralla aikaan Call Patrolin biiseistä. Ja... Parasite City, Zombies Ate My Neighbors ja Ghoulmet. Niin muuten on. Katos vaan! Hyvä poja! Siinä on EP kaikki 3 biisejä. Siinä on kaikki 3 biisejä. Tää on vitumaa. Väärässä järjestyksessä. Tää on seuraava biisi järjestykseen. Nyt poille liian vaikea. Saatana, tää ei tuu päättyy hyvin. Sä voidaan tällaista demobändien kanssa pelaa tätä. Voisiko sitä joukolla julkaistu niinku 12 levyä? Voi jumalauta. Steve Harrisin kanssa. Joo. Tuomari Nurmi, eikö siinä ole 200 levyä ollut? Eikö Kari Peisa? Kari Peisa. Verestä nousee kasvi. Sä oot tätä nauhoittaa sekin juuri, jos on 2 levyä. Niin. No. Näin. No nyt sit. No niin. Pelkään mennyreaktioihin. Toivottavasti tunnistaa näistä vaikka edes yhden. Kyllä minä luulen. On nimittäin kyllä nyt pelattu niin pallipeliä. Gallows Ball Rock and Roll. Tuo häivi hai. Hai itse asiassa on liikaa hirsipuun biisi. Sit tota, mikäs kullibiisi meillä on? Eikö ne ole kaikki sellaisia? Mikä?
Eikö taas olisi alapää? Seska tätä... No niin. Ei. No. Ei mitään jeesiä nyt. Mitä helvetti? Toi! Tämähän on ihan selkeä tää. Mitä vähän hiljaisempaa poikaa. Mitäs tää multirecording artisti nyt yhtäkkiä hyytyy tässä? Kun ei demobändillekään pari aina. Tää täkkään on ollut oikein hyvä tää täkkiä. Mulla on vähän Kari Peitsamo fiilis. Ei jätkä, tää on ihan paskoja kuvia, ei enää tunnistettu. Oi luoja. Mitä helvettiä toi viimeinen, kun se on täytyy sanoa, että ei itsekään pääs vielä. Jotta saadaan balsamies vähän nyt tähän niitä Benin tuskaa, niin itsekään en huomannut, mutta tässä on jotain tiettyjä numeroita. Niin, mä katsoin, että siellä putosi, että onko se niinku... Onks ne ysä? Ja sit on jo kuullista 7. No niin, kaksikanta vaan. Mut siis mikä tää vaskasirkkeli tässä on? Vaskasti pidetty sirkkeli että... ja tikkarin kädestä oli jätkiä. Ah, nyt mä vasta tajusin. Ai tuu oma piirtämä. Saatte 10 sekkaa aikaa ja sit sä voit museoita Benin. Sit tää vissiin menee pihalle kainiksi. Tätä on odotettu. En mä kyllä pakko sanoa, että toi nyt tota, menee ihan yli. Okay. Yli mun ymmärryksen. Drum roll. Control cancer. Poliisimies kontrolloi, tossa on syöpä. Poliisi. Taas olette perissä. Siitä ei ole nyt aika selkeä mun. No vittu, sehän on ihan selkeä. Totta kai toi on poliisi, eikä mikään muu ihminen. Se on kontrolloi siinä tikkarinsa kanssa. Voisi se lukea, eikö sinne... Ja voiko syöpää nyt tota paremmin enää niin kuin kuvailla sillä tavalla? Kyllä itse. Niin. Joo. Te itse panne. Poliisi, jos olisi koppahatsa tai joku. Mun mielestä toi tikkari. No miten hei, nauttikaan voitos toi. Teillä varmaan semmonen fiilis, että ansaisit sitä. Nyt kyllä. Hei, meil tulee levyt samana päivänä pihalle, että kai sä tiedät mitä tää meinaa. Mulle hajukaa mitä tää meinaa. Miten se yhteiskierto mennyt sitten, että mielestä mä oon samalle lavalle. Vitus ikinä mä ootte apina. Toivottavasti toi kuuluu mikkiin. No niin, joo. No tos on piha. No niin. Tussin mukaan tehkää jotain. Menkääs tytöt pihalla vetää röökiä. Tää tunnelma on kohtuullisen hikinen, että... Isoit puheet tietysti pojat kuitenkin. Oikeesti. Tässä kohta katsotaan, kuka näistä harrastaa taistelulajeja. Joo, näihin tunnelmia kuvia silviisiin täältä. Hei.